Hyvää huomenta ja tervetuloa webinaariin, jossa tänään puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon sekä pelastustoimen kiinteistöjen tulevaisuudesta ja siitä, mitä kunnat ja hyvinvointialueet voivat tehdä tulevassa muutoksessa. Keskustellaan myös siitä, onko Suomi yhteiskunta kiinteistösijoittajille kiinnostava kohde ja mitä mahdollisuuksia ja riskejä siihen liittyy. Tervetuloa siis kaikki linjoilla oleville Deloitten webinaariin sekä meidän vieraalle Suomen hyvinvointikiinteistöjen toimitusjohtajalle Sampsa Apajalahdelle. Deloitten puolelta meillä on tänään paikalla Lars Björknes. Hyvää huomenta. Lars on Deloitten yritysjärjestelyasiantuntija ja ollut mukana hyvin monessa julkishallon toimeksiannossa. Lisäksi hän on tehnyt paljon yhteistyötä myös kiinteistösijoittajien kanssa. Meillä on paikalla myös Suvi Unkuri, jolla on hyvin vahva tausta sosiaali- ja terveydenhoitopuolelta. Sekä minä olen Maalin Koho meidän yritysjärjestelytiimistä, ja jossa keskityn ensisijaisesti julkishallinnon toimeksiantoihin. Tiedoksi jo tässä kohtaa. Meille saa mielellään esittää kysymyksiä. Niitä voi kirjoitella chattiin. Eivät muille näy, mutta käydään ne läpi sitten tilaisuuden lopussa. Ja tilaisuudesta tehdään myös tallenne, joka voidaan sitten jälkikäteen jakaa. Mutta Lars, jos mennään ensin hieman avataan aihetta. Webinaarin otsikossa puhutaan yhteiskuntakiinteistöistä. Mitä sillä tarkoittaa? Niin, siis se on melko laaja käsite. Itse ehkä niin kuin koen, että ne on missiokriittisiä yhteiskunnallisia kiinteistöjä, mitä tarvitsemme. Siinä on kouluja, pelastusasemia, terveyskeskuksia, mutta myös niin kuin laajemmin, että esimerkiksi me ollaan nyt Salmisaaressa ja tällä lähellä on oikeustalo, mikä on omasta mielestä niin kuin todella hieno yhteiskuntakiinteistö, joka taitaa olla, olisiko se Hemsöön omistuksessa tällä hetkellä. Eli niin kuin monen muotoista kiinteistökantaa ympäri tätä upeaa maata. Noin. Ja miksi juuri nyt aihe on ajankohtainen? Monesta eri syystä. Eli tämä ei ole uusi asia sinänsä, että sosiaalinen infrastruktuuri tarvitsee sijoittajia myös jatkokehittämään. Tämä on ehkä erityisen ajankohtainen sote-uudistuksen takia, minkä myötä monet kiinteistö- ja vuokrasopimukset siirtyy hyvinvointialueille, ja kunnilla on tietty paine saada erityyppisiä järjestyksiä niin kuin tätä pakettia kasaan. Et sinänsä niin kuin tämä uudistushan on, aina itse ajattelin niin kuin hieman naivisti, että niin kuin uudistuksen tarkoitus on tuottaa meille parempia palveluja tehokkaasti. Ja tässä nyt monia eri vinkkeleitä on säästötarpeita, on myös kehitystarpeita, että meillä on se tarvittava infra, että tämä maa pysyy tehokkaana paikkana asua ja elää. Eli monesta eri syystä, mutta yksi ainekriittisyys tulee kyllä sote-uudistuksesta. No, tässä tilanteessa mitkä on mielestäsi ne asiat, joita kuntien tulee nyt pohtia, joista päätöksiä tarvitaan? Nyt puhun ehkä ihan täysin omasta näkövinkkelistä. Minun mielestä kuntien kannattaisi miettiä sen tyyppisiä asioita, kuten että onko se kunnan tehtävä omistaa seiniä? Tietyssä määrin varmaan niin kuin hyvin kriittisiä on hyvä olla omassa omistuksessa, mutta kuitenkin niin kuin tätä kannattaisi miettiä palvelutuotannon kannalta, ja kuka pystyy kehittämään näitä tehokkaasti niin, että meillä on niin kuin oikea asiantuntemus kehittämässä meidän kiinteistömassaa ja viemässä sitä eteenpäin. Eli varmaan niin kuin sen tyyppisiä kysymyksiä, että onko kunnalle järkevää hakea asiantunteva kumppani kehittämään tätä niin kuin palveluverkostoa. No jos sitten miettii hyvinvointialueita, mitkä on ne asiat, joita heidän tulisi huomioida? Tästä tulee meidän puheenvuorossa paljon, uskon. Ja siinä on paljon asioita, mitä pitää huomioida. Hyvinvointialueiden, siellä tehdään todella paljon työtä tällä hetkellä, että saadaan kartoitettua palveluverkostoa. Se on iso laaja hanke, ja siellä on paljon säästötarpeita myös.
Varmaan jätän suurimmat osat seuraavan osioon, koska siellä tulee niin paljon nimenomaan tätä, miten me saadaan tehokas paketti niin, että tämä toimii kunnille, hyvinvointialueille ja mahdolliselle kumppanille myös, että saadaan se tarvittava pidempiaikainen näkyvyys, että uskaltaa kehittää näitä. Joo. No, jos vielä, sinä teet paljon yhteistyötä myös kiinteistösijoittajien kanssa. Kyllä. Mikä mielestäsi on yksityisen rahan tarve tai rooli Suomen sote-sektorilla? Yleisesti on itse vahvasti sitä koulukuntaa, että yksityisellä rahalla on tärkeä rooli yhteiskunnan kehittämisessä. Eli sinänsä uskon siihen, että tietyt asiat on hyvä olla julkisessa omistuksessa, mutta pääosin antaisin kyllä markkinavoimien tavallaan tuoda tehokkuutta myös tavallaan sille julkiselle puolelle. Ja yksi vinkkeli siihen on kiinteistökumppanuudet, missä me löydetään hyvä yhteistiimi kehittämään tätä kantaa. Näin sen itse koen. Ja sinänsä tämän ympärillä on monta koulukuntaa tietenkin. Kiitos Lars tässä hyvä aloitus aiheeseen ja siirrytäänpä sitten kuulemaan tarkemmin Samsan ja Suvin ajatuksia. Tullaan. Olkaa hyvät. Kiitos Maalin ja Lars ja lämpimästi tervetuloa Samsa munkin Kiitoksia. puolesta. Ja sä edustat, niin kuin kuultiin, Suomen hyvinvointikiinteistöjä. Niin, haluatko alkuun hieman kertoa, että kuka olet, mikä sun oma tausta on ja mitä Suomen hyvinvointikiinteistöt tekee? Joo, Sampsa Apajalahti ja kiinteistöalalla parikymmentä vuotta. Sijoitus, portfoliohallinto Suomessa ja Pohjoismaissa. Ja nyt on Suomen hyvinvointikiinteistön toimitusjohtaja ja Suomen hyvinvointikiinteistöjen tarkoitus on omistaa, kehittää, solmia kumppanuuksia toimijoiden kanssa, jotka omistaa ja kehittää ja solmii kumppanuuksia julkisen infran kanssa ja sosiaalisen infran kanssa. Ja mitä sosiaalinen infra on, niin se on käytännössä kaikkea, joka on rakennettu siihen käyttötarkoitukseen palvelemaan julkista käyttöä. Kiitos. Joo, tämmöinen riitiripsu. Hyvä. Ja nyt tuossa alustuspuheenvuorossakin kuultiin, että viime vuosina yksityiset sijoittajat on lisääntyvässä määrin investoinut yhteiskuntakiinteistöihin. Miten sä näet, onko Suomi edelleen kiinnostava kohde sijoittajille? No, kyllä, ehdottomasti. Ja ehkä pitää palata siihen, että miksi yhteiskuntakiinteistöt tai sosiaalinen infrastruktuuri on ollut kiinnostava sijoittajille. Niin sehän tulee juuri siitä ennustettavuudesta ja vuokrakassavirran varmuudesta. Puhutaan, jotkut, jotka ei ole kiinteistöalalla, niin on puhunut AAA-valtioon verrattavissa olevasta uskottavasta kassavirrasta. Ja tämä on tietenkin sitten ollut matalien korkojen aikana niin mahtavaa kiinteistösijoittajille, jotka on sitten mennyt sinne ja koittanut saada ennustettavaa kassavirtaa suht järkevällä tuotolla. No ehkä se, että onko tämä sitten sektori edelleen kiinnostava, niin kyllä. Mutta jos ajatellaan, että miten nämä asiat on muuttunut nyt sitten korkojen nousun jälkeen ja sitten tämän sote-uudistuksen kautta, niin tämä uskottava kassavirta ja valtioon verrattavissa oleva vuokratuotto onkin nyt sitten kysymysmerkki. Ja siihen liittyy legendaariset sote- ja vuokraoptiot, mutta myöskin kuntien ja hyvinvointialueiden rahoitusasema. Eli se on kysymysmerkki, mutta megatrendi on siellä taustalla kuitenkin se, että väestö vanhenee ja se ajaa nyt sitten toistaiseksi jonkun aikaa vanhushoivan tarvetta. Meillä on vanheneva koulukiinteistömassa, joka tarvitsee uudistamista riippumatta siitä, missä meidän syntyvyys menee. Ja sitten väliin mahtuu terveydenhuollon erityiskiinteistöjä, joita tarvitaan lisää tai tarvitaan uudistamista, niin kuin Lars tuossa sanoi, niin yksityistäkin rahaa sinne saatetaan tarvita. Ehkä se vielä, että miten Suohki eroaa tämmöisestä tavallisesta kiinteistösijoittajasta, on se, että me kutsutaan ehkä tätä omistusluokkaa enemmän sosiaaliseksi infraksi kuin kiinteistöiksi. Ja meillä on 25 vuoden ajan
sijoitushorisontti. Ja se tulee siitä, että me pyritään nimenomaan suhtautumaan tähän sijoitusluokkaan niin kuin infrastruktuurisijoittaja. Ja tämä 25 vuotta taas tulee siitä, että me halutaan tehdä pitkäaikaisia kumppanuuksia kuntien, hyvinvointialueen ja muiden julkisten toimijoiden kanssa. Ja olennainen osa siinä on se, että me pystytään tekemään myös osaomisteisia sijoituksia myöskin julkisiin yhtiöihin. Joo. Tässä tulikin mainittu, että julkisia tahoja on erilaisia. On kuntia, valtion omistuksia, hyvinvointialueita. Miten sä näet, onko näiden tahojen välillä eroa tai niiden omistamien infran tai kiinteistöjen eroja? On merkittävää eroa, että me oikeastaan niin kuin luokitellaan ehkä se niin kuin käyttäjien kautta, että me ajatellaan niin, että meillä on vuokralaisena tai kumppanina kunnat, ja siellä on sitten kunnalliset sivistys- ja varhaiskasvatuskiinteistöt, koulut, päiväkodit, lukiot. Ja toki sitten kunnilla on kirjastoja ja kunnan taloja tai kulttuurikeskuksia. Heidän kanssaan kun keskustelee, pystyy ehkä keskustelemaan selkeämmin siitä tulevaisuuden tarpeesta ja miten he suhtautuu pitkäaikaiseen yhteistyöhön ja käyttötarpeeseen ja mikä on koulurakenne ylipäätänsä kunnassa. Hyvinvointialueella taas sitten tietenkin on niin sanotut sote-kiinteistöt, ja jos ajatellaan ne pelastus- ja terveydenhuollon kiinteistöihin, niin täällä on nyt on sitten kysymysmerkkinä juuri se pitkäaikainen sitoutuminen, johon nyt suurin osa hyvinvointialueista ei pysty sitoutumaan, koska palveluverkkoselvitykset on kesken tai niiden toimenpidesuunnitelmat on vielä vähän kesken, niin sieltä on vaikea löytää sitä pitkäaikaista vuokrasopimusta tähän näin. Joo. Joten sijoittajat katsoo tätä nimenomaan sillä, että kuinka hyvin se kumppani voi sitoutua tulevaisuuteen, mutta jos ajattelee sitä käyttötarkoitusta pohjalla, niin nimenomaan terveydenhuollon kiinteistöt kiinnostaa meitä todella paljon. Ja pelastusasemissa toki on se, että siellä on vähän eri tavalla säädeltyä se vuokra-asetuksen puolelta, mutta että ehdottomasti niin se vastapuoli merkkaa aika paljon, että seuraavat 2 vuotta menee odotellessa sitä, että miten hyvinvointialue pystyy sitoutumaan tulevaisuuteen. Joo. Jos vielä hiukan pureutuu noihin eri käyttötarkoitukseen oleviin sote- ja pelakiinteistöihin, että siellä terveydenhuollon puolellakin löytyy sitten sairaalakiinteistöjä, joo, terveysasemia, erilaisen asumiseen tarkoitettuja kiinteistöjä. Joo. Miten, jos sä kommentoit hiukan, miten nämä erityyppiset kiinteistöt, miten nämä... Joo, eli jos ajatellaan nimenomaan hyvinvointialueita ja ei yksityisiä operaattoreita, vaan hyvinvointialueiden tarjoamia palveluja, niin ehdottomasti sairaalat on lähes infrastruktuuria. Ja me ollaan nähty muutamia kauppoja siitä tässä 22 vuoden lopulla, mutta oletus on, että niitä nyt ei ihan hirveästi ole tulossa, ellei sitten hyvinvointialue päätä sitten julkisella hankintamenettelyllä ruveta sitten rakentamaan sellaista. Mutta ehdottomasti se on lähimpänä tätä aitoa infraa. Ja terveyskeskuksista nyt sitten palveluverkot kertoo, että mitä pidetään ja mitä ei, ja mihin keskitetään, ja mitkä liikkuu pyörille, ja mitkä on digitaalista. Mutta nämä on lähellä terveydenhuoltoa, ja ehdottomasti sen niin kuin pitkäaikaisen terveydenhuollon tarpeen takia niin erittäin kiinnostavia kiinteistöjä yhteiskuntasijoittajille. Nyt kun mennään siitä sitten tähän palveluasumiseen, vanhushoivaan, mielenterveys, kehitysvammaiset ja lastensuojelu, päihde, niin ehkä näissä pitää erotella se sijoittajan puolta se, että demografia näyttää siltä, että meillä on vanheneva väestö ja monet kiinteistösijoittajat nimenomaan on preferoinut tätä sektoria, sitä on niin helppo perustella sijoittajille, etenkin ulkomaalaisille sijoittajille, että katsokaa meidän Suomen demografia, täällä on vanheneva väestö, näitä kannattaa tehdä, niin tämä on aika selkeä. Joo. Mutta ehkä me lähestytään asia enemmän niinpä, että mikä se on se terveydenhuollon tarve. Ja me myöskin tykätään tästä niin sanotusta erityishoivasta, jossa nimenomaan palvellaan ihmisiä ja huonosti voivia ihmisiä. Se kumminkin sen vanhemman väestön mukana tulee se lisääntyvä terveydenhuollon tarve. Juuri näin. Ja usein sitten ehkä jos ajattelee näitä sijainteja, niin etenkin yksityisellä operaattoripuolella, niin sijoittajat tykkää nykyään vanhushoivasta ja palveluasumisesta, jotka on yhteiskuntarakenteessa tai tämmöisellä muuttovoitto- tai muuttoneutraali kunnissa. Mutta sitten tämä muu erityishoiva on sitten enemmän tarveperusteista. Niin näissä sitten eri sijoittajat lähestyvät asiaa eri tavoin, jotka katsovat vain lokaatioita ja eivät sitten halua tätä
tätä terveyspalvelua niin sanotusti omistaa tietyissä sijainneissa, mutta me ollaan vähän vapaampia siinä, että meitä kiinnostaa just se yhteiskunnallinen palvelu ja sosiaalisen niin kuin infran omistaminen myöskin muualla kuin tässä kasvukolmiossa. Joo. Nyt tähän muutama otteeseen mainittukin jo tämä Joo. vuokravelvoite. Ja nythän me ollaan tilanteessa, että tämä sote-uudistukseen kirjattu vuokravelvoitteen siirtymäaika on päättymässä. Ja nyt niin kuin ensi vuoden loppuun mennessä tai vuoden 2020 Joo. loppuun mennessä, jos optiovuosi otetaan käyttöön, niin tämä siirtymäaika päättyy. Niin miten mielestäsi tämä siirtymäaika tai tilanne on vaikuttanut tai tulee vaikuttamaan jatkossakin kiinteistösijoittajien investointipäätöksiin? Joo, ehkä siinä oli niin kuin 2122, kun jotkut sanoivat, että tuli tämä niin kuin sote-kiinteistöjen tsunami. Ja ehkä siinä oli sellainen ajatus, että no nyt on tämä niin iso push tähän 22 vuoden loppuun, sitten tulee siirtymäaika, eiköhän me sitten edelleen niin kuin tämä trendi tietyllä tavalla myös jatkuu, ei tietenkään niin valtavana, mutta edelleen jatkuu, koska kunnat ja hyvinvointialueet myös oppii myymään yksityiselle toimijalle enemmän ja oppii sieltä parhaita käytäntöjä tuosta. Mutta kyllähän tämä, niin kuin tämä siirtymäaika on nyt tehnyt sen, että tietenkin en itse halua olla hyvinvointialueen tai kunnan housuissa tällä hetkellä, että kun lukee nyt uutisia hyvinvointialueista ja heidän rahoitusasemastaan, niin taisi olla kaikki olla budjetissa jäljessä. Ja heidän palveluverkkoanalyysinsa on aluksi lähtenyt siitä, että mitä palvelua tarvitaan ja onko se toiminnallisesti kannattavaa ja tarvetta ja missä sijainnissa. Mutta nyt se keskustelu on kääntynyt toki siitä fyysisestä ja lokaatiotarpeesta myös siihen rahalliseen, fiskaaliseen tarpeeseen. Ja tämä on itse asiassa mun mielestä saattanut yllättää kiinteistösijoittajakentän kokonaan, että me ollaan ehkä aikaisemmin mietitty vaan, että omissa selvityksissä, että onko tälle terveyskeskukselle tai tälle nyt sitten hoivatalolle tarvetta myös se siirtymän jälkeen. Nyt itse keskustellaan siihen, että onko siihen edes rahaa olemassa. Niin tämä on se, joka vaikuttaa just tähän siirtymäaikaan, että nyt puhutaankin enemmän rahasta kuin palvelutarpeesta. Nyt tässä lukee uutisia, niin nähdään että palvelulle tarvetta on, että taisiko tulla just, että HUSissa oli rekrytointikielto ja Vantaan ja Keravan hyvinvointialue on ilmoittanut, että eivät pääsekään välttämättä tämän siirtymän aikana siihen tavoitteeseen. Niin, tämä aiheuttaa semmoista vähän tiettyä epävarmuutta siitä, että miten kiinteistösijoittajan pitäisi ajatella tätä pitkäaikaista sitoutumista, kun palveluverkoissa saatetaan päätyä siihen, että vuoden 2026 jälkeen vielä selvitään. Kyllä. Se on haastava tilanne, eikä sitä niin kuin yhtään helpota se, että sitten yhteiskuntasijoittaja saattaa haluta pitkäaikaista sopimusta. Kyllä. Joo. Joo, ja nämä palveluverkot on varmaan tämän kaiken ytimessä, että se on, kuten mainitsit, hyvin rajattu se hyvinvointialueiden kyky vaikuttaa siihen Joo. omaan rahoituksensa, ja verkot on ne yksi kohde, mistä he voisivat säästöjä löytää. Ja tuossa muutamia alueita mainitsitkin, mutta monellahan tämä suunnittelu on edelleen vielä kesken, ihan Kyllä. se pohdinta niistä fyysisistä lokaatioista tai Kyllä. se, että mikä on liikkuvaa palvelua, mikä on digitaalista, Juuri niin. miten sitä tuetaan sitä fyysistä palvelua, tai saadaan se verkko kattavaksi ilman, että on välttämättä kaikki fyysisiä. Miten sä kommentoisit tätä jatkuvaa tai edelleen jatkuvaa epävarmuutta tässä markkinassa? No siis, siinä on kaksi puolta, että ne, jotka jo omistaa niitä kyseisiä kohteita, jotka ovat tämän siirtymäajan niin sanotun sote-breikin alla, niin tietenkin enemmän tai vähemmän jännittää tilanne. Ja ehkä niin kuin valmisteluvaiheessa, kun sijoituksia on tehty, niin sanoin just, että on tehty palveluverkkoanalyysejä siitä, että onko palvelutarvetta ja ei, mutta just tämä rahoitusasema on yllättänyt nyt hyvinvointialueet ehkä itsensäkin. Niin toi on se, joka tällä hetkellä eniten vaikuttaa siihen. Ja vaikka siellä saattakin olla halua uudistaa sitä palveluverkkoa uusilla kohteilla, niin miten hyvinvointialue voi tehdä sen, kun pitäisi ensin juuri päättää ne, mistä luovutaan. Ja se on myöskin poliittinen päätös se hyvinvointialueen sisällä, jossa sitten on osittain vanhoja kunnan henkilöitä myöskin tekemästä päätöstä, että miten tämä aikaisemmin kunnan etu ajanut henkilö nyt sitten pystyy hyvin ajamaan hyvinvointialueen etua. Se on aika asia, joka ei niin kuin edesauta sitä, että sijoittaja voisi todeta, että
Ja nyt meillä on pitkäaikainen yhteistyö, lähes valtioon verrattuna olla kassavirta ja näin, niin kyllähän se tekee sitä haastetta. Mutta sen takia tässä markkinassa pitää olla siis sellaisia yksityisiä toimijoita, jotka ymmärtää hyvinvointialueiden ja kuntien haasteet tässä kentässä ja on valmis tekemään yhdessä työtä siitä, että päästään tämän siirtymäajan yli ja sen jälkeenkin ja mahdollistetaan myös sitten tämän fyysisen kannan modernisointi. Sitä varten, että me ollaan täällä, mutta että kyllä. Toivotaan, että pystytään auttamaan. Joo. Joo, tämä on mielenkiintoinen ja vaikea ongelma, että kuitenkin kyse on siitä, että kuten puhuit, että palvelun tarve on siellä, että sit, jos nyt lähdetään tekemään ratkaisuja vähentämään, koska on taloudellisesti pakko tehdä näin, niin siihen se teidän tyyppinenkin toimija. Kyllä, kyllä jo, että on pitkä, että onneksi me ollaan siinä asemassa, että meillä on 25 vuoden näkemys tästä, niin silloin me pystytään myöskin kun katsomaan tätä siirtymäaikaa myöskin kuvan siltana siihen pitkäaikaisen yhteistyöhön. Että haastavaahan toki se on ollut sikäli, että nyt on selkeästi tunnistettu kunnilta ja hyvinvointialueilta tarpeita tiettyjen kohteiden myymiseen, mutta etenkin terveydenhuollon kiinteistöt, niin nyt sitten on sijoittajat tarjottu sitä 3+1 vuokramallia tässä siirtymäaikana, niin eihän se niin kuin ole kumppanuutta, eikä se ole pitkäaikaista sitoutumista, että mehän silloin toivotaan molemmin puolista. Mutta ymmärretään, että siihen ei nyt päästä, mutta nyt niitä keskusteluja pitää käydä, että sitten kun ollaan valmiita, niin voidaan sitten tehdä näitä yhdessä. Kyllä. Merkittävä ero, puhutaanko 3+1 vai 25 vuotta? Juuri näin, että yhteiskunta ja kiinteistö ja sosiaalisen infran sijoittajat on kaikki enemmänkin sen 20 perässä just sen takia, että jos se kerran on sosiaalista palvelua, niin sille pitäisi olla myös pitkäaikainen sitoumus sen palvelun tarjoamiseen. No se varmasti on, mutta löytyykö se sitoumus siihen kiinteistöön myös? Mitä jos pitäisi listata nyt niin kuin sijoittajan näkökulmasta, että mitkä olisi 3 keskeisintä asiaa, niitä on maininnutkin tässä puheessasi jo, mutta mitkä vaikuttaa juuri näihin niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon pelastustoimen kiinteistöjen kiinnostavuuteen? No kyllä se on se nyt tämä siirtymäaika ja että mitä nopeammin hyvinvointialueet saa palveluverkkonsa selvitettyä ja päätettyä ne kohteet, joissa he tulevat pitkään ja päätettyä ne, joissa he ei tule olemaan, niin luo nopeammin sen mahdollisuuden sille, että siirtymäaikana kunnat, jotka saattaa vielä omistaa näitä kiinteistöjä, pystyy yhdessä hyvinvointialueiden kanssa myymään sitten niitä kohteita, jotka katsovat tarpeelliseksi. Eli palveluverkon selvitysten valmistuminen, niiden välinen päättäminen siitä on se tärkein asia. Muut asiat taisi tulla siinä mukana jo. Kyllä. Kans. Joo. Ja puhuit siitä, että se nimenomaan sieltä tulee sit se varmistettu kohde juuri tai näin. Tarve sille. Juuri näin. Juuri näin. Ja tuosta vuokrasopimuksen pituudesta puhuttiin, että joo, on saatava. Miten, jos vielä hiukan kommentoit maantieteellistä sijaintia, miten paljon se yleensä vaikuttaa siihen investointipäätökseen. Että hiukan sanoit, että meille saattaa olla joustavampi, mutta sitten just usein puhutaan näistä kasvukeskuksista, että joo, onko ne, mitkä kiinnostaa. No jos asiaa katsoo avaruudesta tai Euroopasta, niin tämä MDI:n tekemä Suomi 2040 on aika niin kuin hyvä lähtökohta. Ja mitä niin kuin kaukaisempi ehkä tämmöinen rahoituspohja, niin sen enemmän katsotaan sitä demografiamuutosta nyt sitten 10, 20, 30 vuoden aikana. Ja se pitkälti useimmille sijoittajille määrittää sen, minne saa sijoittaa. Ja useimmat sijoittajat haluaa olla kasvukolmiossa ja sitten ne hyväksyy muutamia isompia kaupunkeja, koska niissä syntyvyys on plus miinus nolla ja ne imee sitten siltä yleiseltä alueelta sitten ihmisiä sinne, että on se yleinen lähestyminen, koska kiinteistösijoittajat katsoo sitä lokaatiota ja ehkä demografiaa. Mutta sitten jos sen unohtaa kokonaan ja miettii sen palvelun tarvetta myöskin, niin sitten markkinoilla tuokin koko Suomi. Ja sitten enemmän katsotaan sitä, että hyvä on, että millaista sosiaali- tai palvelun tarvetta on sitten Itä-Suomessa, Pohjois-Suomessa tai siellä sitten jotain tiettyjä hotspotteja, niin tämä sitten merkitsee enemmän pitkäaikaisessa sijoittajalle, joka katsoo tätä asiaa, että me katsotaan tätä asiaa molemmat puolelta, että demografia määrittää tietenkin sen, että ehkä että onko kohteelle sitten vaihtoehtoista käyttöä sen
mahdollisen tarpeen jälkeen, mutta sitä sitten riskiä pienentää se, että onko sille palvelulle myös tarvetta pitkäaikaisesti. Ja Joo. sitten sieltä muodostuu sellaisia erityiskiinteistöluokkia, että pienessä kunnassa, jossa ehkä voisi sanoa, että on pienenevä väestö, niin siellä sitten sivistys- ja varhaiskasvatuskiinteistöjen rakentaminen niin kuin heti, että no miksi tätä tehdään, kun eihän täällä tämän ikäisiä ihmisiä nyt sitten tule lisää, mutta se tuleekin se alueellinen tarve, että siellä on vanhoja kouluja, jotka pitää uusia, ja kuitenkin sen pitää sen koulusysteemin alueellisesti kattaa seuraavat 25-50 vuotta, niin me pystytään katsomaan myös näitä asioita, näiden asioiden yli unohtamatta sitä. Joo. Ja miten kommentoisit tässä varmaan hiukan se kiinteistötyyppi myöskin, että terveysasemat on tyypillisesti ehkä ollut kuntien keskuksissa Joo. ja asumisen ratkaisut ehkä ripotellut enemmän Kyllä. ympäriin. No, no juuri näin. Juuri näin, että jos ajattelee perinteisiä terveyskeskuksia ja nyt sitten, että palveluverkkojen jälkeen ne keskittyy niillä hyvinvointialueilla niihin pääpaikkoihin tai niiden suurimpaan aluekeskukseen, niin yleensä nämä on myöskin sitten semmoisissa paikoissa, jotka on joko ytimessä tai sitten niin kuin jo tunnetuilla sairaala- tai terveyskeskusalueilla. Selkeitä paikkoja, mutta jos palveluasuminen saattaa olla ihan asumisen ympäristössä ja hoivat sitten myöskin, mutta ehkä sitten nämä erityishoivan palvelut mielenterveyteen ja lastensuojeluun liittyen, niin nämä sitten saattaa olla vähän kauempana. Ja riippuen sitten yleisesti, että mihin niitä on sijoitettu, mutta Joo. nämäkin on tärkeitä terveydenhuollon palveluja. Ja vaikuttaako se teidän näkökulmasta siihen kiinnostavuuteen, vaikka ne olisi tavallaan kauempana sieltä kasvukeskuksesta? Joo, just se käyttötarkoitus Niin. merkkaa, että jos meillä on kaukana siitä aluekeskuksesta niin palveluasumista tai vanhushoivaa, niin se herättää kysymysmerkkejä. Mutta sitten jos meillä on niin terveydenhuollollista palvelua, niin sitten se on enemmän sitä, että miten hyvinvointialue katsoo tämän palvelun järjestämistä pitkäaikaisesti. Joo. Sitten se menee enemmän siihen terveydenhuolliseen palvelun järjestämiseen kuin siihen, missä se kiinteistö nyt sitten. Joo. Ja tuossa vähän sivuttiin, meillä on kumminkin aikamoinen massa terveysasemia, jotka on rakennettu 70-80-luvulla. Kyllä. Niissä on jonkun verran korjausvelkaa. Miten tämä näkyy, jos miettii sijoittajan näkökulmasta, vaikuttaako se korjausvelka tai kunto siihen kiinteistökiinnostavuuteen? Joo ja ei. Sijoittaja, joka haluaa vaan niin sanotusti kuivia kohteita, niin heitä ei välttämättä nyt sitten vanhemmat terveydenhuollon tai vanhemmat koulukiinteisöt kiinnosta. Mutta toki se niin kun ei ratkaise sitten sitä vastuullisuutta tai sitä energiatehokkuutta, että kannattaako vanhaa korjata vai purkaa ja rakentaa uusi, niin tässä kohtaa niin mielellään keskusteltaisiin nimenomaan kuntien ja hyvinvointialueiden kanssa siitä, että mikä on sitten sen palveluverkon tai sitten sen koulutusverkon tarve sijainnin osalta, että onko mahdollista korjata vanhaa yhdessä siten, että speksit tulee käyttäjältä ja sitten suunnitelmat yhdessä käyttäjältä ja omistajalta ja sitten sen korjauksen rahoittaminen tulee sitten sijoittajalta, että me ollaan niin kuin tällaisenkin valmiita, toki mieluiten uusia, mutta ymmärretään, että niitä ei välttämättä aina ole, mutta jos miettii sitä vastuullisuuspuolta, niin aina vanhemman korjaaminen on ekologisempaa kuin uuden tekeminen. Joo. Nyt kun vastuullisuuden mainitsit, niin onko se ylipäätään sellainen, no uusissa kiinteistöissä toki ihan eri tasolla otettu huomioon kaikenlaiset energiatehokkuus, hiilineutraaliusasiat, mutta onko se asia, mitä aktiivisesti pohditaan sijoittajan toimesta? On joo. Että taas jos katsoo asiaa avaruudesta ja jos etenkin jos pääoma tulee kauempaa kuin Pohjois-Euroopasta, niin saattaa olla, että se, joka näihin kiinteistöihin sijoittaa, niin saattaa raaasti vaan valita, että meitä nyt ei sitten kiinnosta kohteet, jotka on vanhoja, koska niissä on B-energialuokkaa alemmat noin energiatodistukset tai A-energialuokkaa pienemmät. Ja ehkä niin kuin terveydenhuollon kiinteistöissä, niin uusissakin, niin vedenkäyttö ja sitten lämmityskulut on aika isoja, koska siellä on niin paljon massaa ja niin paljon myös erityisvaatimuksia.
Joten näissä kiinteistöissä kyllä niin kuin vaikeakin päästä näihin moderneihin tavoitteisiin, joten sieltä toivoisi, kun on erinäköisiä taksonomia-tavoitteita ja muuta, niin sieltä toivoisi jonkunnäköistä helpotusta siihen, että jos omistetaan kerran niin kuin aitoa julkista infraa, joka palvelee niin koko julkishallintoa ja ihmisiä, niin näitäkin otettaisiin huomioon siellä myöskin. Myöskin sitten, tai että sijoittajat ottaisiin aktiivisemmin huomioon omassa päätöksessään, että näillä on muutakin arvoa kuin energiatehokkuusarvo. Että sitten jos on vähän vanhempaa terveyskeskusta tai uutta, joka ei sitten täytä niitä uusimpia tavoitteita, niin aina voi luoda muutosta. Ja pienikin muutos parempaa, aina hyvä, joten yhteistyössä käyttäjän kanssa niin pystytään tekemään pieniä asioita, parantaa kohteen energiatehokkuutta ja ilmanvaihtoa, mutta terveyskeskuksen sairaaloissa on hankalaa sitä tehdä, koska se vaatii, että pitää luukut laittaa kiinni hetkeksi ja palvelua ei voi silloin tarjota. Meillä pitää niin kuin etukäteen ajoittaa ja ratkaista yhdessä käyttäjän kanssa. Siihen meillä on 25 vuotta aikaa. Se kuulostaa hyvältä. Kyllä. Miten vielä noista sijoituskohteiden koosta? Jos miettii, että osa kunnista, niillä on se yksi terveysasema Joo. tai muutamia asumisen kiinteistöjä. Miten paljon, minkä kokoisia sijoituskohteita sijoittajat etsii, tai määritelläänkö semmoista minimikokoa? Miten sinä näet sen? No, varmaan tuossa ennen 22 loppua niin sijoittajat haki isohkoja kohteita, koska oli tiedossa, että tulee tämmöinen isompi exit-pumpsi julkiselta puolelta, ja niitä on sitten niin kuin helpompi myös ajaa ehkä niin kuin yhtiöön tai platformiin tai siihen vehikkeliin sisään. Jos tämän on päässyt jo tekemään, niin se mahdollistaa sitten pienempien kohteiden lisäämisen sinne yksitellen, että se on helpompaa kuin aloittaa nollasta. Ja sitten nähtiin tuossa 20-22, että useampi toimija niin sitten imuroi kohteita markkinasta, että saa sen olemassa olevansa alkun. Ja meillä on siis se, niin kuin itsellä se tilanne, että meillä on yksi salkku olemassa ja me koitetaan aktiivisesti katsoa moninkertaista se salkun määrä tässä seuraavien vuosien aikana, joko pienillä yksittäisillä kohteilla tai sitten isommilla salkuilla. Ja ehkä tuossa niin kuin voi myös niin kuin kunnillekin laittaa sitä positiivista haastetta just, että helposti pienemmissä kunnissa niin koulut tai päiväkodit jää vähän pieneksi. Siinä voi miettiä sellaista kombinaatiota, että siellä on niin kuin yhdessä rakennuskompleksissa tai korttelissa, joka tulee sitten yksityisen omistukseen, niin on sitten kaikkea niin kuin läpi elämän kortteli. Että siellä voi olla päiväkotia, koulua, siellä voi olla myös kunnan virastotoimintoja ja sitten kulttuuritiloja, kirjastoa. Tämmöisiä ratkaisuja me niin kuin itse asiassa tykättäisiin tehdä, koska kunnan talo itsessään ei meille oikein ole sosiaalista infraa, että se on enemmän toimistokäyttöä, mutta kun siellä kombinoi sitten näitä julkisia sosiaalisia palveluja, niin sit se onkin sitä, ja sitten se yksittäinen kohde ei jää pieneksi. Joo. Tuohon liittyen, onko tällaisia kohteita tällä hetkellä Suomessa vai onko niistä uudis? On niitä jonkun verran, ja tietenkin sitten niin kuin pienemmissä kunnissa, ja että niitä on, muutamia nähty. Joo. Tuohon kokoon vielä ehkä, miten näet, mitä kuntien olisi hyvä tehdä tai toimia, olisiko hyvä kumppanoitua naapurikuntien kanssa tai hyvinvointialueen kuntien kesken, tai mikä olisi se toive, vai jääkö se sitten enemmän sinne sijoittajaan? Niin kuin joululahjatoive jo tässä vaiheessa olisi, että kunnat ja hyvinvointialueet löytäisi yhteisen sävelen jonka, ja saman kappaleen, jota soittaa. Ja silloin se ratkaisu sitten se kiinteistöjen käytölle ja palvelun tarjoamisellekin on helppoa. Mutta niin ehkä se olisi se, että he pystyisivät tekemään yhteistyötä. Ja mutta sitten toki, niin kuin, jos pystyy pidemmät kunnat vierekkäin tekemään yhteistyötä tällaisissa hankkeissa, niin ehdottomasti kyllä se houkuttelevuutta kasvattaa. Että ehkä tämä korkojen nousun myötä tämä markkina on mennyt siihen, että aluksi katsottiin, sijoittajat katsoivat isoja kohteita, niitä oli helpompi saada läpi, koska myös pankit rahoitti niitä enemmän. Mutta nyt sitten ehkä sen rahoituksen määrä on pienentynyt ja sijoittajan riskit on vähän kasvanut, niin se koko on sitten pienentynyt. Nyt niin kuin yleensä puhuttiin yli 50 miljoonan euron salkuista tai
yksittäisistä kohteista, niin nyt ne pyörii siellä niin kuin 10-30 välillä, mitä yleensä sijoittajat katsoo. Mutta me voidaan lähteä 50 ja voidaan mennä toihin miljoonaan. Joo. Vielä täsmäkysymyksenä ehkä noista nyt terveysasemista, niin siellä on kumminkin osa, niin kuin puhuttiin noista palveluverkoista, millä ei sitten tunnisteta tarvetta. Miten sä kommentoisit näitä mahdollisesti tyhjäksi jääviä kiinteistöjä? Mikä on niiden kohtalo? No mä toivon, että yksikään kiinteistösijoittaja ei niitä omista ensinnäkin, mutta ne kiinteistöt, jotka siis jää kunnille, joille ei ole hyvinvointialueelle käyttöä, niin kyllä se, niin kun se niiden pitkäaikainen ratkaisu lähtee sen kunnan kaavoituksesta ja joo. toimitilapolitiikasta, että mitä he aikoo tehdä. Ja silloin tulee, ja sitten pitää katsoa sitä sijaintia just, että onko ne niin kuin poissa sieltä kunnan ytimestä vai onko ne yhteiskuntarakenteessa. Ja jos yhteiskuntarakenteessa mahdollistaa sitten niiden kehittämisen, mutta en usko, että hirveän moni sijoittaja haluaa nähdä sellaista kombinaatiota, jossa on hyvinvointialueella yksi terveyskeskus, 20 vuotta sopimus, ja sitten siellä on niin kuin tämmöinen herkkupussi, irtokarkkeja, jossa on sitten 3 vuoden ja 5 vuoden ja 7 vuoden sopimuksia vanhemmista kiinteistöistä, ja sitten annetaan sijoittajan ratkaista se. Ja se on ihan, niin saa pyytää. Ja jotkut sijoittajat sen ehkä pystyy ratkaisemaankin, mutta ehkä me ajatellaan asiaa niin, että kun me ollaan 25 vuotta ja kumppanuuksia, niin se 5 vuoden sopimus ei oikein kumppanuilta tunnu. Ja. Lopuksi olisi vielä kyse, niitä on tässä nyt tullutkin, palveluverkoston puhuttu ja näistä pituuksista, mutta minkälaisia riskejä tai toisaalta mahdollisuuksia nyt tällä nyt pitkäjänteellä näet, että nyt me ollaan tämmöisen murrosvaiheen edessä, missä täytyisi tehdä paljon päätöksiä, mutta näetkö kuitenkin valoa? Joo, ehdottomasti että jos ajattelee koko yhteiskuntaa, niin ehkä niin kuin, jos ajattelee pessimistisesti, niin ehkä kaikki aikaisemmat tämmöiset terveydenhuollon organisaatio- ja järjestäytymisuudistukset ovat olleet enemmän niin kuin palvelujen parantamista, että miten terveyskeskuksia ja alueita parannetaan. Ja tämä sitten tuli tämmöisenä hallinnollisena muutoksena, ja tässä tämä johtaa niin kuin palveluiden fokusoimiseen, on ehkä neutraalisena. Niin tästä tie ulos on niiden palveluverkkoyritysten kautta ja hyvinvointialueiden sitten pitkäaikaisesta kyvystä järjestää niitä toimia kannattavasti ja miettiä, mikä on olennaista ja mikä ei ole. Ja sieltä sitten lopulta tulee ulos se hyvä tie, että se ei välttämättä ole 3 tai 5 vuoden päästä, mutta sen jälkeen ja siinä aikana sitten pitää tehdä oikeita valintoja yhteistyössä näiden toimijoiden kanssa. On valoa ehdottomasti. Ja osa hyvinvointialueista on pitämällä ja tästä aloittelee nyt, että varmaan tullaan näkemään myöskin silloin tietyiltä kunnilta ehkä myös sitten näiden kiinteistöjen myös yhtiöittämistä. Että sitä ei sitä se ratkaistaan sitten se kiinteistöjen omistaminen ja sitä kautta. Ja tähän toki pitää sanoa se, että niin kuin alussa sanoin, että me ollaan niin kuin siitä poikkeuksellinen eläin, että pysytään myös tällaisia julkisia kiinteistöomistusyhtiöitä myöskin omistamaan, ja se on kunnolle tai julkiselle toimijalle haastavaa myydä tätä niin kuin päätösvaltaa, niin meillä riittää myös vähemmistöisiä. Okay. Vaan se alla oleva kanta on järkevää. Niin, kyllä. Joo. Kun päästään keskustelemaan. Joo. Hyvä. Otetaanko maalin? Hyvä, kiitos Sampsa ja Suvi. Kiitoksia. Mielenkiintoinen keskustelu. Siirrytäänpä sitten kysymysosioon. Sinne chattiin saa edelleen kysymyksiä kirjata, mutta aloitellaan tällaisella. Sampsa, kuinka paljon sä näet, että maapohjan omistus vaikuttaa sijoittajien kiinnostukseen? Kyllä se vaikuttaa aika paljon, ja jos ajatellaan taas siitä avaruudesta katsomista, niin kiinteistö itsessään niin on jo niin kuin tavallaan maapohjan omistamista. Ja jos ajatellaan sitä pitkäaikaista kumppanuutta, niin jos kunta tulee kiinteistönsä kanssa myyntiin ja sanoo, että tämä jää muuten sitten vuokralle,
niin kyllähän se heti herättää kysymyksen, että no missä se aito kumppanuus on, että mieluummin niin päin me voitaisiin tehdä, että jos teitä sitten ei toi, mietitte sitä pitkäaikaista sen tontin käyttöä ja että siinä on joku käsi päällä päätöksen osalta kunnan kanssa, niin voidaan tästä yhtiömallista tai takaisinosto-optiosta päätö lopussa niin kuin keskustella, että niitä pystyy kiertämään. Toki sitten, jos se on niin kuin rahallinen asia, että sitä aloitetaan tuottoa, niin sitten se voidaan sopia sen kaupan ja vuokran osalta. Mutta siis toi vuokramaa ei ole niin kuin, se ei ole no-go, eli me voidaan sitä tehdä moni myöskin, mutta ensiksi herättää kysymyksiä, sitten se vaan pitää ratkaista ja sitten katsotaan, että okei, näin se on ja niitäkin voidaan tehdä. No niin. Mielellään aina omalla tontilla, mutta se ei ole pakko. Joo, tuo on varmasti hyvä tieto monelle. Toivotaan näin. Voidaan ehkä hieman tiivistää ja otetaan Lars myös mukaan, niin voidaan tässä vielä... No, kiitos. Kiinnostaisi myös kuulla, että jos kuntaa kiinnostaa kiinteistöjen myynti, niin miten tulisi toimia? Mitä olisi hyvä tietää? Mitkä on Sampsan ja Larsin terveiset? Mehän tietenkin toivotaan niin kahdenvälisiä keskusteluja, mutta ymmärretään tietenkin se, että kunnan pitää, tai hyvinvointialueen pitää saada jonkunnäköinen markkinahinta tai markkinaprosessi siitä, että se voi ylipäätänsä myydä yksityiselle, mutta näitä keskusteluja voidaan aloittaa jo ennen kuin se prosessissa on alkanut, että sitä voidaan tehdä julkiselle toimijalle sopiva paketti ja katsotaan sitten, tarviiko sitä kilpailuttaa. Mutta neuvonantaja varmasti, Lars sanoi, että niitä tarvii aina. Niin tarvii. Mun mielestä Sansalla oli hyvä pointti, että toi, mä uskon itse, että kyllä se loppukädessä jossain vaiheessa pitää olla melko laaja prosessi, että ollaan lähestytty ja tämä on kilpailtu. Mutta varmaan näiden luonne, kun on pitkiä kumppanuuksia, niin melko nopeasti siinä yleensä mennään kahden keskissä ja kannattaakin mennä, kun tahon pitää sijoittaa kuitenkin selvityksiin ja muihin. Kyllä. Et näin uskon, mutta ehkä sellaisena yleisenä havaintona hyvä lausahdus Samsung, tämä katsoo kuin avaruudesta vaan lampun toukasta. Ehkä minun näkövinkkelistäni niin riippumatta, että oletko avaruudessa vaan lampun toukassa, niin minä uskon, että tässä on yksityisellä rahalla rooli tehdä asianmukaisempia niin kuin tilaratkaisuja. Et ihan niin kuin hieman eri vinkkelistä, jos katsotaan vaikka tehostettua ikäihmisten asumista, niin minä kyllä koen, että nämä tahot, en nyt voi mainita kaikkia, mutta EQ, Kinglandit, Northern Horizonit ja NREPit, ne on mun mielestä edesauttanut, että meillä on asianmukaisempia tiloja vanhemmille ihmisille ja myös niin, että loppukädessä kyllä senkin asumisen suurilta osin, kun se 80% tulee kuitenkin julkisista varoista. Kyllä. Eli tavallaan uskon, että me tehdään hyvää työtä ja Samsung-tiimi tekee arvokasta työtä myös meidän yhteiskunnalle. Näin minä sen koen. Totta kai pitää myös olla sijoittajan vikkeli sitten. Kyllä joo. Joo. Hyvä. Uskoisin, että tässä kohtaa voidaan pikkuhiljaa päättää tämä webinaari. Toki haluaisin vielä kysyä, koska meillä on hieno joukko ihmisiä lavalla tässä. Viimeiset terveiset tai viestisi kunnalle, hyvinvointialueelle. Mitkä on ne pääkohdat tästä meidän tämän päivän webinaarista? Otetaan vaikka Sampsasta aloitus. Koittakaa saada yhteistyö kuntien ja hyvinvointialueiden välillä sutjakkaaksi. Ja miettikää avoimesti ratkaisuja kiinteistöjen ja sosiaalisen infran kehittämiseen ja kumppanuuden osalta. Että me ainakin ollaan valmiita pitkäaikaiseen yhteistyöhön. Joo, eli voi olla yhtymättä siihen, että puhuttiin siitä yhteistyön tarpeesta ja keskustelun tarpeesta. Toki kun tietysti tilanteet on erilaisia toisilla, tilanne on ehkä urgentimpi kuin toisilla. Mutta se, että se keskustelu olisi hyvä aloittaa. Ja ehkä siihen samaan vielä se aikataulu tai alleviivaisin hyvää kiireellisyyttä, että tämän vuoden loppuun mennessä on kuitenkin vähintään tehtävä päätös optiovuoden käyttöönotosta. Ja sitten jos mennään yhteyttämisiin, myynteihin, kaavan muutoksiin, niin ne prosessit vie aikaa, varsinkin julkisessa päätöksenteossa, niin kyllä sanoisin, että kannattaa niiden pohdinnat vähintään käynnistää ikäisesti. Joo,
Minäkin itse asiassa alleviivaisin ihan niin kuin dialogin tärkeyttä ja se varmaan se syy, miksi me halusimme tämän järjestää, että saataisiin dialogia käyntiin kuntien hyvinvointialueiden ja sijoittajien väliltä. Et uskon, että se on erittäin tärkeää. Se totta kai on jo, mutta uskon, että sitä tarvitaan lisää. Ja. Näillä kommenteilla on hyvä päättää tämä webinaari. Meihin kaikkiin saa mielellään olla yhteydessä jatkokeskusteluita varten. Iso kiitos kaikille linjoilla oleville. Iso kiitos Sampsa, Suvi, Lars. Ja oikein mukavaa keskiviikkopäivää kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.